21 vuotta. 21 vuotta tupakan orjana. Kunnes viikonloppuna tein päätöksen, että nyt on aika jatkaa elämää savuttomana ja päätös on pitänyt. Töiden ohessa ajatukset eivät pyöri koko ajan tupakassa ja aika kuluu mukavasti. Näin on aloitettu taas uusi viikko savuttomana ja iloisin mielin. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.